Ei vaan. Vaihdetaan istumapaikka. Harjoitellaan istumista. Et ne tajuu, mitä ne täällä tekee. Ne polkee, sä voit johtajaa seuraa tai itse ohjata keulaa. Nyt pyörät pyörimään, vaikka et välttämät jaksa. Laskui ette päämällä maksaa. En töitä pelkää, ne kelpaa mulle. On alusta asti haissut seikkailulle. Jonkun on näytettävä mallia, jonkun on täytettävä halleja. Se vaatii valtavia palleja, näillä jäbillä ne on tallella. Oh! Mä tiedän mitä te on selkeä tavoitteen. Ja nyt mun enää täytyy. Jaksa. Tulee, polkeet, jaksaa. Niin. Tämä on aika pitkä treeniminen. Karkuu! Karkaaminen ei ole koskaan hyvä idea. Kaataan nyt! Te lähde minnekään! Antaa balaa. Tää iltabalaa. Siellä balaa. Päiväbala ei oo ihan niin hyvää kuin tää iltabala. Päiväbala. Jättet balaa. Välibala. Baloja kaikkialla. Kaikki balaa. Kaikki balaa. Omistan meemin. Tarkenna! Hyvä. Nyt siinä oli joku edessä. Olit edessä. Taas edessä. Olet taas edessä. Laura. Kalle täytyy voittaa täysin. Nyt se on taas tuo se traktori, minkä lommoon tuli. Jonka lommoon tuli kylki. Kylkeen tuli lommo, ei niistä pam. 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 Ei kieri. Linjaliikkeitä. Voit, jos me osaan käyttää tätä kameraa. Paremman näköinen pirvetti melkeinpä. Teemasta tulee ydinfuusikko, joka opettaa keperityntyä ja ratsastamaan oikein ja liikuttamaan keppihevosen päätä oikein. Sitten jos tän videon laittaa johonkin, niin äänet pitää ottaa pois. Eikä pidä. Mala on opetuslapsi. Jaksaa vielä. Opetuslapsi kyllä jaksaa. Pokemoni moni toimi kondomi, Setlanin poni, megafoni, toni, poni, roni, toni, saksofoni, ääres oli, Johnny, Daddy, Deppi, Johnny, Jeremy, Roni, monitori, orikori, motofoni, kyyne, poni, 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 pomponi, onni, sonni, kymppi, tonni, silikoni, rolloni, paperikori, berberi, räväveri, berberi, hormoni, mormoni, flash, kordoni, tom, tomi, kruisen, tomi. Yhtään!